Tervehdys Vesterisen Olli Diagista. Hei, mä olen Mikko Malkavaara, samoin Diakonian ammattikorkeakoulusta Lidiakista. Kyllä, opettaja niin kuin Ollikin. Tänään keskustellaan etiikasta ja eettisestä osaamisesta. Ja Mikko, olet perehtynyt tähän paremmin kuin minä. Aloitatko, miten me voitaisiin ajatella, että me määriteltäisiin tällaiseen käyttötarpeeseen? Toimitaan sote-alalla esimerkiksi ammattilaisina. Mitä se etiikka on? No, etiikka on joka tapauksessa sitä, että se ainakin se käsittelee aina hyvää ja pahaa, arvoja ja normeja, oikeuksia ja velvollisuuksia. Se on oikeastaan aika helppo ymmärtää, että jokaisella ihmisellä on joku moraali. Oikeastaan jokainen tavoittelee hyvää tai ainakin jotakin hyvää, siis sellaista, mitä hän pitää hyvänä tai oikeana. Ja kun moraali on oikeastaan kykyä tehdä eroa hyvän ja pahan välillä. Ja jos sanotaan sitten etiikasta yksinkertaisesti, niin etiikka on oikeastaan siis tämän moraalin tutkimista. Se on siis moraalifilosofiaa, sellaisena se tutkii moraalifilosofisia kysymyksiä, kaikenlaisia moraalisia arvostelmia, teorioita, niiden pätevyyttä, myös eettisten käsitteiden alkuperää, se hakee perusteita, vähän kun me kerran teemme ikään kuin eettisiä ratkaisuja, niin se katsoo sinne taakse, että mikä siellä nyt on vielä alkuperäisempää. Sitten se toisaalta myös kuvaa ja selittää moraalisia näkemyksiä, mutta sitten antaa ihan käytännön ohjeita siitä, miten pitää toimia. Ja mä luulen, että tämä viimeinen, että siis tämä kaikki tämmöinen moraalifilosofinen pohdiskelu on sellaista, mitä me ei niinkään arkielämässä niin paljon tarvita, vaikka itse asiassa mä väitän aina, että me loppujen lopuksi tarvitsisimme aina sitä myös vähän syvemmälle menemistä. Mutta ennen kaikkea tämä, että miten meidän tulisi toimia silloin, kun me puhutaan tästä, niin silloin me tarkoitetaan etiikalla myös jonkinlaista moraalista järjestelmää, jolloin me voidaan puhua etiikasta ihan hyvin, kuten me puhutaan vaikkapa ammattietiikasta tai johtamisen etiikasta, tutkimusetiikasta, tämmöistä etiikan lohkoista, niin siellähän me puhutaan siitä oikeasta ja väärästä käyttäytymisen tavasta. Mä kuitenkin haluaisin muistuttaa yhdestä seikasta, joka on tullut mulle itselleni niin kuin tärkeäksi, kun näitä eettisiä kysymyksiä on pohtinut. Että aika usein eettinen keskustelu luiskahtaa sen tyyppiselle alueelle, joka kuulostaa vähän juridiikalta. Ikään kuin voitaisiin luoda sanktioita, sääntöjä tai sellaisia, että kun jos kerran rikot tätä ja tätä eettistä periaatetta, niin siitä seuraa sitä ja tätä. Silloin musta mennään vähän toiselle alueelle. Ja toinen, että juridiikka on taas sitä, jossa on sovitut säännöt ja niitä tulkitaan ja haetaan. Kyllä siinäkin käytetään etiikkaa hyväksi, mutta se on kuitenkin taas jo omalakinen alueensa. Ja sitten toinen asia on se, että hyvin paljonhan me tiedämme sen, että erilaisilla uskonnollisilla, siis uskontoalueilla, suurilla sivilisaatioilla näyttää olevan tiettyjä eettisiä eroavaisuuksia. Vaikka eräässä mielessä etiikka on yleisinhimillistä, me tiedämme, jokainen ihminen ikään kuin tajuaa hyvän ja pahan rajoja, niin siitä huolimatta se toimintaympäristö, se kulttuuri on muovannut tietyissä eettisissä kysymyksissä. Nyt näyttää siltä, että siellä on eroja ja voi olla, tai ilmeisesti on, että sillä uskonnollisella taustalla on jokin niin kuin tekeminen, se, että minkälainen on eettinen järjestelmä on hyväksytty. Ja sen takia tuntuu siltä, että joskus ruvetaan väittämään, että etiikka ja uskonto menisivät jotenkin limittäin. Mutta ei sekään pidä paikkaansa, vaan mun mielestä on parempi ajatella, että tässä on uskonto, tässä on etiikka ja täällä on juridiikka. Ne on rinnakkain. Joo. Joskus tässä, kun juttelee opiskelijoiden kanssa ja heiltä kysyy, että kerro joku haastava tilanne, jossa tämmöinen ammattieettinen haaste on tullut vastaan, olet ollut harjoittelussa tai sitten on jo työelämää takana opiskelijalla, niin he kuvaa aika usein tätä ristivetoa. On jotain, joka on jossain ohjeissa, on tilanne, joka edellyttää näkökulmia, on semmoinen eetos, että tässä periaatteessa pitäisi ajatella juuri sitä asiakasta tai jotain, että siinä tulee niin kuin monta näkökulmaa. Ja tuntuu, että se harvemmin opiskelijat niin kuin
olettavatkaan, että siinä olisi ollut vain yksi tapa toimia siinä tilanteessa, niin onko tämä puntarointi itse asiassa tämmöistä niin kuin eettisen osaamisen ydinaluetta vai onko se omien ratkaisujen perustelut, mihin sä sijoittaisit tämmöisen eettisen osaamisen määrittelyn sitten, kun se on näiden rinnakkaisten asioiden kanssa pelaamista joka tapauksessa? Eikö eettinen osaaminen ole juuri sellaista punnintaa, että osaa ottaa joidenkin premissien pohjalta kantaa? Luulen, että etiikassa tai siinä etiikassa, sellaisessa eettisessä pohjassa, joka meille, vaikkapa nyt suomalaisina tai eurooppalaisina, miksei ihmisinä, on tunnettu, niin on varmaan se lähtökohta, että voidaan ajatella, että meillä on jotenkin niin kuin sovittu, että elämä on korkein hyvä. Mä luulen, että meillä on jotenkin yleisinhimillinen näkemys on se, että jos sä tuotat kuolemaa, niin sä et ole oikealla asialla. Mä luulen, että se on yleisinhimillisesti hyväksytty ajatus. Niin sitten voikin olla, että jotkut ottavatkin eettiseen kysymykseen elämän ja kuoleman kohdalla, että voitko se tuottaa kuolemaa koirille tai lehmille tai sioille. Mutta joku sanoo, että en voi, mutta hyttysille tai kauralle voin. Tässä on niin kuin kysymys juuri siitä, että missä menee raja. Nämä on kaikki eettisiä kysymyksiä. Ja silloin me pohdimme niin kuin useimmiten juuri elämän, mutta joskus myös hyödyn, kokonaishyödyn näkökulmasta. Et meillä voi olla eettisiä järjestelmiä, jotka lähtevät jotenkin ikimuistoisen antiikin hyveiden, jotenkin hyvyys, totuus, rohkeus, oikeudenmukaisuus. Ja sitten taas joku lähtee hyvin voimakkaasti velvollisuus, että minä teen oikein riippumatta seurauksesta. Joku toinen taas lähtee semmoista seurausetiikasta, että se, ei se ole oikeastaan niin väliä, vaikka tässä matkalla tapahtuisi, kunhan vaan se lopputulos on sen elämän kannalta paras mahdollinen. Joo. Eli onko toi itse asiassa, jos sote-alaa mietitään, niin ammattieettisen yksi kuitenkin semmoinen, jonka voi ottaa tämän elämän vaaliminen niin kuin ohjenuoraksi, vaikka siinä tulee heti jatkokysymyksiä, mutta et jos ei kerta kaikkiaan osaa sanoa, me tuntuu, että välillä on ihan työelämässäkin ihmisiä, jotka eivät oikein osaa sanottaa, mikä on oman eettisen ajattelun perusta ammattieettisen niin kuin ohjenuoran. Eivät ole lukeneet ehkä ohjesääntöjä tai muita, niin jos itse pitäisi keksiä, niin onko se joku lähtökohta? No se on esimerkiksi tämän lääkärin valan, Hippokrateen valan, hyvin ikivanha, toki siis länsimainen Hippokrates, se on tietysti antiikin Kreikan ajattelijat ja toimija, mutta siellä on kuitenkin se elämän puolustaminen. Ja minusta nämä, jos puhutaan nyt sote-alasta, niin minua arvoin itseäni kiinnostamaan ja mä arvoin myös arvostamaan niitä tekstejä, joita valmistuvat opiskelijat, kun he antavat ainakin meillä Diakonian ammattikorkeakoulussa sekä terveysalalla että sosiaalialalla valmistuvat antavat tämmöisen valan, niin ne on kyllä aika hyvin punnittuja tekstejä. Ja siellä on, ne on ilman muuta, ne on eettisiä, niin kuin eettisiä periaatteistoja. Ja kyllä ne antaa jotakin, mutta joskus välillä taas musta tuntuu siltä, että me lähdetään semmoiseen eettiseen keskusteluun joku oikeudenmukaisuus tai jotkut muut kysymykset edellä sillä tavalla, että siinä ikään kuin lähtökohtaisesti ollaan jonkun eettisen perusteen kanssa niin, että se on ikään kuin sanottamatta hyväksytty. Joskus tuntuu siltä, että ei mennä niin nopeasti. Sovitaan ensin. Kyllä me kaikki varmaan haluamme, että ollaan reiluja tai halutaan, että ollaan oikeudenmukaisia, mutta sanotaan se ensin. Joo.